joukkue peliä jatkaa. Joku. Hyvä juoksupallo. Tirtikka Ojala perään, lopulta Felix Gustafsson kuitenkin ensimmäisellä pallossa kiinni. Ruotsalais toppari. Joukkueen sisällä on päävalmentajan mielestä. Kyllä hyvin mahdollista. Interillähän on tällä kaudella vähän tuntunut, että vanhemmilla pelaajilla olisi raskaat liikkeet. Tämä tilanne on paitsio. Poiketaan sen verran. Se hieman paitsio asemasta tilanteeseen. Siinä nyt oli hieman hölmö ratkaisu. Joo, nyt se oli hosumista. Aika erikoinen, että toinen toppari valitsee pallokontrollin ja hyökkäystä, mutta todella yksin lopulta Ojala ja Zelman tilanteessa jäivät ja hieman onnellakin onnistuivat pallon pitämään omalla joukkueellaan, kun valitsivat puolustussuuntaan lähdön. Varmaan ne lähtee haastaaksepäin Jokulle. Nyman on keskellä, Joku lähtee haastamaan vetopaikassa. No, Joku edelleen pelaa loistavasti pallon Makumba Kanjille ja näin Makumba Kanji kaventaa yhteen. Nosti riistää Nyman pallon siitä tilanteesta. Zelman Joku lähtee juoksuun. Nyt on laukaisutilanne. Joku laukoo takakulmaa loistavasti Interin neljännen maalin. Ja tämä peli on viimeistään nyt taputeltu. Sittainen, Vasiuttinen. Vahdessa on kokemusta näistä ulkolaisista maalivahdista, myös unkarilaisista sellaisista, joista on pidetty paljon. Ja Vasiuttinen kuuluu ehdottomasti tähän samaan kastiin. Näistä pidetty. Keskittää Benjamin Selman, tulee heidän taustallaan Filip Njoku ja maali! Filip Njoku käy ja pistää pallon pussiin. Se on myös Njokun Saksman heittämä. 24. peliminuutti pyörähti juuri käynti. Aho. Joku pelaa loistavasti Ojalalle. Ojala laukoo yläriman kautta. Huhhuh, yläriman kautta. Lehtonen rauhoittaa Matu Puhlematu. Joutuu kuitenkin hieman roiskaisemaan. Hyvin. Tulee knapu Juuselken. Joku hakee Ojalaa pystyssä. Ojala vastaa Äijällä. Äijällä tulee hyvin tilanteeseen. Ehtii